Moi, mä oon tosiaan Riikka Putkonen Ekin partiosta. Toimin myös Mikkelin seudun partiolaisen puheenjohtajana tällä hetkellä. Partio on Suomen suurin nuorisojärjestö ja Suomessa on noin 65 000 partiolaista. Ja partion tällaisena tarkoituksena on nimenomaan kasvattaa nuorta. Ja kasvatuksessa tähdetään, että nuorista tulee aktiivikansalaisia. Partio on jaettu ikäkausiin. On sudenpennut, seikkailijat, tarpojat, samojat, vaeltajat ja sitten aikuinen tuki. Tällä tavalla saadaan jokaiselle niin kuin ikäkaudelle just tarpeeksi haastavaa tai tarpeeksi helppoa ohjelmaa. Että ei ole mitään järkeä, että sudenpentuun laitetaan suunnittelemaan vaellusta Sveitsiin, vaan sillä niin kuin niiden omalla tasolla. Sitten samalla kun mitä vanhemmaksi kasvat, niin sitä enemmän vastuuta saat. Nousujohteisuus näkyy tosi paljon, että vaikka ekaksi voit ehdottaa, että mitä me tehdään tapaamisessa. Ja sitten jossain vaiheessa oletkin jo niin kuin täyspäiväinen johtaja. Sitten partio tavallaan harrastuksena ja kasvatusmenetelmältä eroaa tosi paljon muista. Jos otetaan esimerkiksi vaikka jalkapallo, niin meillä ei ole niin kuin periaatteessa ammattilaisia siellä. Että johtajaksi voit tulla 15-vuotiaana ja ennen sitä sä oot käynyt kahden viikonlopun ton koulutuksen. Mutta sillä tavalla, että sit kun sä alat tekemään sitä nuoresta pitäen, niin sä opit siinä tekemällä. Ja sitten koska tää niinku, sä oot sekä johtaja että nuori, niin tää sekoittuu tosi hyvin tää systeemi. Et ei oo vaan niinku osallistujia ja tekijöitä, vaan se on aivan niinku sekaisin siinä. Ja sitten mitä myös partio on erilainen vaikka jalkapallosta, niin tässä lajissa saa oikeasti niinku kolhiintua ja likaantua. Mun yksi sukulainen tykkää sanoa, että leiri ei ollut hyvä, jos lapsi ei tule likasena ja aavistuksen verisenä kotiin. Ja sitten oikeasti partiossa pystyy osallistumaan. Että mitä musta tuli Mikkelin seudun partiolaisesta puheenjohtaja? No, mä kokouksessa nostin käden pystyyn. Siis jos vaan haluaa, niin oikeasti pääsee. Ja sitten partio, niin kun sitä tulee toinen perhe ihmiselle. Että kun on ikäkausi, niin sitten saat oman ryhmän. Osa sieltä saattaa tippua pois, mutta sitten on näitä, joiden kanssa 10 vuotta näet kerran viikossa. Niin sitten se oikeasti, niin kun sä saat sieltä elinikäisiä ystäviä. Ja siellä ei ole mitään väliä, että millainen sä oot. Kunhan sä oot niin kun ystävällinen ja osallistut, niin sut otetaan just sellaisena kuin sä oot. Ja no ei tää kuitenkaan ihan tyhjillä niin kun ruveta tekemään tätä. Et partio tarjoaa myös tosi hyviä koulutuksia. Esimerkkinä vaikka partiojohtajakoulutus. Mä olin nyt pääsiäisenä siellä. Siellä opetetaan niin kuin syventämästi just tätä johtamisen taitoa. Sitten on eräkursseja, EA-kursseja. Tavallaan tämä valmistaa niin kuin elämään. Ei pelkästään niin kuin harrastus, ei pelkästään joku tietty laji, vaan niin kuin yleisesti. Ja sitten on aktiivikansalaisuuden lisäksi, niin partio on koonnut tämän homman niin kuin ihanteisiin. Eli meillä on, niin kuin halutaan kasvattaa lapsista sellaisia, että ne kunnioittaa toista ihmistä, rakastaa luontoa ja suojelee ympäristöä. Mulla on hyvä esimerkki, tässä on mun biologian koe, jonka takana mulla on muistiinpanot. Ja sit ollaan luotettavia, rakentaa ystävyyttä yli rajojen, eli ei ole mitään väliä, että kuka sä oot, kunhan sä oot niin kuin hyvä ihminen. Niin silloin kaikki voi olla ystäviä keskenään. Sitten tulee tuntea vastuu ja tarttua toimeen. Hei, tässä on homma auki, rupeatko tähän? No joo, mikä ettei. Silleen se toimii. Ja kehittää itseä ihmisenä ja etsiä elämäntotuutta. Onko mä etuajassa? Keksi jotain. Ja sitten tässä on myös niinku mun mielestä hyvä tavallaan, että kun mä oon johtaja, niin mä en oo vaan johtaja niille nuorille, vaan mä oon niinku niin ystävä. Ne kertoo mulle niiden päivästä, mä kerron mun päivästä niille.
elämän totuutta.